Olen ajatellut sitä, mihin maailma on mennyt, kun kukaan ei tee mitään asioille, jotka lapsia vaivaa. Onko meistä tullut aikuisille pelkkä vaivaa? Tähänkö on tultu, niin tähänkö on tultu, et kellä ei oo aikaa, et kellä ei oo aikaa. Lapsia varttuu ja lapsia karttuu, niin onko sillä ketään, joka ongelma tarttuu? Tuntuuko joskus siltä, että vierestä katsot ja toisilla on hauskaa? Tuntuuko koskaan siltä, ettet maailmasta löytäisi omaa paikkaa? Sä jos tunnet, että tarvitset sitä, että joku kulkee vierelläsi tietäen, että tosi frendi on frendi, ei se morkkaa morkka. Ajatusta sama voi myös kiusaaja koittaa. Minä toivon, et kun heitän tän riimin, niin kuuntelet sitä ja et ymmärrät olevasi enemmän kuin joku, jokei toisista pidä. Jotkut kaukkuu ja solvaa, mut todellista ystävää ei mikään korvaa. Pinnallinen ystävyys ei oo aitoa, aidoksen saa, mut se vaatii taitoa. Jotkut äänen huutaa ystävyyttä hokee, mutta ei se oo aitoa, sitä itse kokee. Ystävyys on sitä, että rakastaa, pitää pienemmän puolta eikä tahdo pahaa. Ystävyys on sitä, että rakastaa, pitää pienemmän puolta eikä tahdo pahaa. Tahdon olla sinun ystävä, sun frendi ja toveri, sun kaikkein paras kaveri. Mä olen sinun ovesi, kun astut siitä sisään, tunnet olevasi parempi kuin ennen, parempi kuin ennen.